Minkä takia naiset tykkää niin paljon enemmän true crimesta kuin miehet? Mulla on semmoinen käsitys ainakin. Siis musta tuntuu, että me jotenkin niinku tutkitaan samalla tätä teidän... Kun puhuit tuossa, Petteri, siitä, että alkuaika tubesta oli pelkästään sitä omasta elämästä kertomista, kuinka kauan sä oot tehnyt tai kuinka kauan te yleensä ottaen ootte tehnyt kummatkin niin tätä somea? Mä aloitin sen vuonna 2016. Siitä ehkä semmoiset ensimmäiset 1,5 vuotta mä tein aika intohimoisestikin semmoista daily vlog-meininkiä, mutta jossain vaiheessa mä tajusin se, että kun ei mua ittenikään kiinnosta nämä mun jutut, niin miten hitossa ne vois kiinnostaa ketään muita. Mä halusin kuitenkin tehdä tavoitteellisesti, mä halusin luoda uran tästä. Niin tosiaan kun mä oon koulutukselta, niin tässä mä oon lukenut kemiaa ja fysiikkaa Turun yliopistossa, mä oon niin opettajan pätevyys, niin mä ajattelin, että okei, mä rupean tekemään niin tiedejutuista, mutta niistähän mä nykyään teen aika vähän, että se on sitten melkein siitä kaiken semmoista kiinnostavasta, mikä mua itseäni kiinnostaa. Mä oon tehnyt aktiivisesti somea 2021 puolivälistä asti. Eli mä en oo tehnyt kuin siis vasta joku melkein kohta pari vuotta. Ja sekin tapahtui vähän silleen vahingossa. Mä olin silleen, että kun mut ehkä tunnetaan parhaiten TikTokista, että se on niinku se mun pääplatformi, niin sit mä olin vielä se, minä en mitään TikTokia lataa, että se on lasten sovellus, että minä en sinne mene. Sitten mä menin ja sit mä sanoin, opas tämä kiva sovellus, täällä on kaikki kivoja, ihania koiravideoita ja kaikkea kivaa. Ja sit mä rupesin itse sitä silleen läpällä tekemään, mutta sitten se vähän niinku jäi. Uskoko Pariisi yliluonnolliseen? Kyllä mä veikkaan, mä luulen, että Sara on sellainen, joka uskoo vaikkapa horoskooppeihin. Uskooko Pariisi yliluonnolliseen? Kyllä mä sanoisin, että uskoo, koska nämä sen julkaisut on tosi paljon myös tällaisia niin kuin jotain legendoja tai tämmösiä, niin sanoisin, että uskoo. Vaikka hän on sit toisaalta taas tiedeihminen. Täällä on tosi paljon kaikkea tällaista maapallojuttua ja kaikkea. Ei usko yliluonnolliseen. Hän on enemmän sellainen tiedemies. Okei. No toi on kyllä ihan hyvä toi sun päättelyketju tuossa kyllä, että kun on niin kuin, okei, sä et tiennyt mun koulutusta, mutta tehnyt tuommoista aiheesta, että ei uskois. Mutta mä oon kyllä siinä mielessä poikkeus, että tiede ei pysty kuitenkaan selittämään lähellekään kaikkia asioita. Että kyllä mä uskon niin kuin myös johonkin semmoiseen, mitä me ei tunneta, tai tässä tapauksessa yliluonnolliseen. Horoskooppeihin mä en usko. Siis olit kyllä oikeesti, mä oon just silleen, että tyttöjen kanssa chatissa, kun mä tapaan Tinderissä jonkun ihanan Jannen taas vaihteeksi, voi herran Jeesus. Sit mä oon silleen, että ihana mies, ja sit mä saan jostain Snapchatista tai jostain tietää, mikä se on horoskoopilta. Mä oon silleen, ei se on jousimies tytöt. Se on jousimies, se ei sovi yhtään, tietsä vaan Ankaan, niin ei kyllä, ei lähe. Et mä oon kyllä sellainen, mähän käyn tarotkorttien luennassakin ja kaiken näköistä tommoista. Mulla on itse asiassa myös itsellä tarotkortit, ne on hyviä semmosia itse tutkiskeluvälineitä. Joo, ja kun eihän ne oo silleen, että nyt ennustetaan sun tulevaisuus. Ei. Mut hyvin meni. Eli, no okei, no mulla meni vähän vihkoon, mutta taas mä emmin hirveästi. No, mä kyllä sellainen, että aina pitää empiä. Niin. Tässä vaan mennä intuitiolla. Sä kuitenkin pohdit sitä siinä, että olisi kuitenkin eli mä periaatteessa kaikesta niinku puolikkaan pisteen. Niin, kyllä, näin. Mikä asiat parjasi ärsyttää? Tämä on TikTok. Ootko sä koskaan pelannut Fortnitea? Tässä 5 mielenkiintoista faktaa videopeleistä. Jos muuten meikäläisen pelailut Twitchissä kiinnostaa, niin tuuppa twitch.tv/Peeni. Mähän sanoin, että se on joku peliäijä. Mähän sanoin, noni, kyllä kuule vanha pelaaja pelaajan tunnistaa. Mä sanon, että huono nettiyhteys, jos ei pysty pelaamaan. Mä sanon tyhmät ihmiset, mä vihaan tyhmiä ihmisiä itse. Hän ei tykkää tyhmistä ihmisistä, koska hän on tällainen tiedemies. Ja ne on nyt. Mitkä asiat parjasi ärsyttää? Mä luulen kyllä, että Saraa ärsyttää monet asiat. Mikähän voisi olla se erityisesti ärsyttää. Tyhmät miehet. Tää on nyt ihan vaan mun intuitio, mutta näin mä oletan. Sitten mä luulen, että häntä ärsyttää myös, jos kaupassa joutuu hirveästi jonottaa. Tai muuten jonottaa jossain. Tai joku ajaa hitaasti autolla edessä. Sekin varmaan ärsyttää. Joo, ei, sulla meni tosi hyvin. Mähän on just semmonen, että mua ei saa niinku millään melkein vihaseksi. Niinku vihaseksi. Mut sit tommoset pienet arkiset asiat. Esimerkkinä just jos ajetaan moottoritiellä ja on 120 rajoitus ja sä ajat 110 ohituskaistalla. Mene pois. Tai sit just, että jos joku matelee mun edessä, että se kävelee hirveän hitaasti, hirveä tungosta tai jotain, niin kaikki tommoset. Ja sit oli toi tyhmät miehet, sehän on ihan niinku
ykkösenä. Tämä oli aika jännä toi pelihomma, siis joo, tykkään videopeleistä, mutta se nyt ei mitään millään tavalla mun niinku, vähän joskus Twitchiin striimaille, mutta mun kautta toi hidas netti, se on kyllä, mulla oli pelkkä 5G-yhteys tässä, kun mä oon vanha talo pitkän aikaa ja mä oon niin onnellinen, että nyt vihdosta viimein tuli valokuitu ja netti toimii. Se kyllä ärsytti aika huolella ja myös mua ärsyttää aika paljon tietynlaiset tyhmät ihmiset, jotka niinku väittää hirveästi vastaan, että niinku ne ei usko sitä, että ne on väärässä. Joo, eikö siis nimenomaan, ja siis mä en tarkoita sitä, että jos sä oot vähän höpsö, eniten mua ärsyttää ihmiset varsinkin, jotka esittää tyhmää. Mä en oo ikinä ymmärtänyt, miksi pitää esittää tyhmää. Niin. Ja sit semmonen, että jos et sä oikeesti ole itse 100% varma, onko se faktatieto, ja sä itse tiedostat, että sä olet oikeassa, ja sit se toinen inttää, eikä myönnä olemansa väärässä, niin ne mulla kiehuu kyllä kans ihan yli. Ei mua ärsytä ihminen, jos on vaikka tyhmä matematiikassa tai se ei tunne historiaa, ei se ole niinku tyhmyyttä siis sillä tavalla, mutta just toi on ehkä hyvä, että tommosissa niinku tietynlaisissa keskustelutilanteissa niin se tulee. Mutta täytyy vielä tähän se sanoa, että mua ei ihan hirveästi kuitenkaan ärsytä monetkaan asiat, että mä oon aika chilli sitten monien asioiden suhteen. Miten te pystytte käsittelemään sitä, jos joku ihminen vaikka esimerkiksi just ärsyttää teitä? Mulla on semmoinen paha tapa itsellä, että jos se niinku menee siihen pisteeseen semmoisessa juupaseipässä, niin sitten mä rupean jollakin tavalla tahalleen provosoimaan sitä ja ärsyttää sitä niinku jollain tavalla siinä keskustelussa. Et mä oon vähän sit semmonen ilkeämielinen siinä. Että mulla ehkä riippuu, jos mä oon jotenkin mun parhaiten kavereitten kanssa, niin silloin mä oon niille tosi suoraan silleen, etkö sä ymmärrä? Mut sit jos mä oon jotenkin tuntemattomien kanssa, niin sit mä oon vaan silleen, minä poistun. Mun on pakko poistua, koska sit mun lähtee sellaiset sammakot suusta muuten, että mun on pakko poistua tilanteesta. Mut sitten esim. Mitä miesten kanssa tulee, jos mua ärsyttää, tai on menossa hermo. Siis mähän en just rupee huutamaan, vaan mä siis poljen jalkaa lattiaan, niin kuin pikkumyy. Joku sellainen 4V-kakara, koska mun kärsivällisyys on yhtä hyvä kuin 4-vuotiaalla. Sitten ne miehet rupee nauraa mulle. Vitsi, sulla menisi kyllä hermo enemmän. Mitä? Sulla menisi kyllä niin hermo, kun mun kanssa juutuisi polkeen lattia. Mä poljen lattia ja sitten ne nauraa mulle ja sit mä ärsyttää se, että ne nauraa mulle. Sitten mua rupee naurattaa. Ei sit tuu yhtään mitään. Sitten mä rupeen vaan kikahtelemaan silleen hihihi, hauska juttu. Ei oo. Mutta hyvin osui oikein sentään. Hyvä me. Aika paljon tosiaan on seuraajia. Mä olin oikeassa tässä lifestyle-meiningissä. Ja jotenkin varmaan sekin, että puhuin räiskyvästä persoonasta, niin ainakin mun mielestä välittyy aika hyvin kun näitä tässä kattelee. Täytyy muuten mainita tässä välissä, että kyllä mä oon näitä videoita on TikTokissa tullut joskus vastaan. Vanhoja kunnon maisteluvideoita. Se on aina hyvä. Mulla ei kyllä tästä selviä heti, että asuuko Sara isossa kaupungissa, mutta yhteistyöpostauksiakin näyttää olevan jonkun verran. Ei oletan, että hän tekee työkseen somea. Jaa, mikähän voisi olla suurin pelko sitten? Mä luulen, että Saran suurin pelko tällä hetkellä on, että yhtäkkiä hänen sisältöjään ei enää katsottaisi somessa. Että jotkut tilit yhtäkkiä poistettaisiin tai tapahtuisi jotain muuta. Näin mä näkisin tämän asian. Hän ei kyllä mitään niinku pimeätä eikä murhaajia missään nimessä, ei pelkää mitään semmosia. Siis tiedättekö te, hänellä on ihan saleen joku niin semmonen, hän ei pelkää murhaajia tai sitä, että jos maapallo törmäisi toiseen planeettaan tai mitään. Mä sanon, että hän pelkää hämähäkkejä ihan oikeesti. Siis tää on joku tosi pieni juttu. Kenenkään siis pelkoja hän ei saa vähätellä, mutta siis musta tuntuu, että hän pelkää siis jotain tollasta niin kuin ns-pientä verrattuna niin kuin suuriin katastrofeihin tai mihinkään, koska hän pystyy niistä puhumaan. Joo, en mä pelkää mitään tommosia suuria katastrofeja ja murhamiehiä, mutta tähän täytyy vastata aika kliseisesti, että mä pelkään ehkä sitä eniten, että lapselleni sattuisi jotain. Joo, mä en edes tajua, miten mä en ottanut toisaalta huomioon, kun mä tiesin jo, että sä oot niinku isä. Tai silleen, mut sit se ehkä jotenkin vaan silleen jäi siitä. No nyt meni kyllä niin vihkoon toi sun arvaus, että siis musta tuntuu, että mulle some on siis kyllä työ, siinä meni oikein. Mut sit jotenkin mä oon ottanut niin lepsun asenteen ton somen kanssa. Tai silleen, totta kai se ärsyttäis, jos se poistettais. Sit mä olisin vaan silleen, tämä on universumilta joku juttu taas. Minä siellä sanon. Ydinluonnolliset voimat tulee siellä. Juu, tähtimerkit ja kaikki nyt tulee. Joo. Ja näin, mutta siis mä pelkään yli kaiken pimeätä, ihan missä tahansa muodossa. Pimeä syvä vesi, pimeä metsä, pimeä huone, kaikki mikä on pimeätä, niin mä oon ihan siis valot päällä. En itse asiassa, paitsi nytten meillä oli viime viikon
sunnuntaina. Meillä oli leffailta mun ystävän kanssa ja me katsottiin tämmönen kauhuleffa, missä on tietenkin tällainen ihme örkki, joka lurkkailee aina siellä pimeässä. Niin sen jälkeen nukuin 4 päivää valot päällä. Okay. Koska mua pelotti, että se tulee. Et se oli ainoa, että jos tulee valoa, niin sit se ei tuu se örkki. Mut kyllä siis mun on kyllä pakko nukkua pimeässä. Mut mulla on puhelimessa semmonen, mistä tulee veden lotinaa ja lintujen lauluja ja nuotion ääniä ja kaikkea. Mä en pysty niinku ihan hiljaisessa pimeydessä nukkuu. Mulla tuli ihan lennosta tässä mieleen. Mä en toivottavasti sitä pelkää, mutta mä kammoksen aika paljon tommosia ahtaita paikkoja. Se on ehkä, ei se varsinainen ehkä pelko, se on semmonen niinku, se inhottaa, ahdistaa mua. Joo, tai sit joku, esimerkiksi kun mä pelkään niinku eniten, jos pitäisi niinku miettiä, on se pimeä syvä vesi. Jos me mentäis vaikka kavereiden kanssa... Kuinka syvällä sinne pitää mennä, että on pimeätä? No mut siis tiedätkö semmonen, että sä et näe niinku pohjaa. Niin siis sinne, niin aivan. Siis se on niin syvä vesi, että sä et näe niin, pohjaa. Siis sillain, niin mä ajattelin, että sä oot itse siellä syvällä vedessä. Ei, kun siis silleen, että mä en näkis pohjaa. Ei niin, siis, aivan, munhan niinku pahin pelko olisi se, että me oltais tiedätkö jossain Ibizalla tyttökavereitten kanssa bileristeilyllä. Ja sit joku se, heitetään Sara keskelle merta. Niin mä en hukkuis. Mä kuolisin siinä vaiheessa sydänkohtaukseen, ennen kuin mä osun sinne veteen. Kuuntelet ihan varmasti True Crime podcasteja. Joo, True Crimeit, niitä mä rakastan. Mä kuuntelen aina iltaisin niitä. Mut sit taas kun se on just juttu, että mua ei pelota niin paljon siis tommoset murhamiehet ja muut. Et enemmän leffat, missä on jotain yliluonnollista tai muuta jotain tommosia olioita ja örkkejä ja esim. Jotkut kirotut ja annapellet, esim. Nuket ja pellet. Ei missään nimessä. Minkä takia naiset tykkää niin paljon enemmän True Crimeista kuin miehet? Mulla on semmoinen käsitys ainakin. Mä en ihan oikeasti tiedä. Siis mä en tiedä, että onko se jotenkin, että me tutkitaan teidän miesten pääkoppaa sillä, koska ihan harvassa on kyllä ihan oikeasti mikään sarjamurhaaja nainen. Jos ruvetaan ihan oikeasti miettimään. Siis musta tuntuu, että me jotenkin niinku tutkitaan samalla tätä teidän miestä, että kuka teitä on satuttanut, että jos se on koulukiusaaja, niin sit se on kidnappaaja, tai teet se sille, mä en tiedä mitä me niinku haetaan sillä. Musta tuntuu, että mä oon sellainen ääripää, että joko mä kuuntelen tommosia murhajuttuja, tai sit mä oon sellainen, elän sellaisessa romantiikkakuplassa ja katon pelkkiä romanttisia elokuvia, sit mä oon just, ne miehet on joko tommosia, tai sit ne on tommosia, että ei oo niinku mitään kummista. No kumpia on tullut elämässä enemmän vastaan? No voit ihan hyvin kuvitella, tässä on kuitenkin 5 vuotta sinkkuna nyt oltu, et ei ole kyllä ihan hirveästi mitään Prinssi Uljasta löytynyt. Kyllä ollaan menty sinne True Crimein puolelle enemmän.